3 minuuttia. Ollaan toisessa erässä ja sama kuvio toistuu. Raitanen voittaa aloituksen, Rajamäki ampuu illan toisen osumansa. Jääset johtaa 2 maalilla, kun toista erää käyty 4 minuuttia. Lukko vastaa nopeasti, vastaa Toni Koivusen ja Mikko Luovin toimiessa syöttäjinä. Mikko Peltola vanhanaikaisella yllättää Kari Takon. Lukkoon maalin päässä tilanne 1-2. Erä on puolivälissä. Jussi Kiuru ja Pasi Saarela pelaavat kiekon Harri Lömberille ja Eksässä tasoittaa tilanteeksi 2-2. Vajaa minuutti edellisestä jäässä tulee uudelleen. Teppo Kivelä saa hyökkäysalueella kiekon, syöttää Tommi Rajamäelle, joka suoraan syötöstä ampuu hienon iltansa päätteeksi hattutempun. Ässät johtaa, kun mennään päätöserään, ja Lukko tulee tasoihin. Pasi Saarela maalilla, syöttäjinä Lömberi ja Kiuru. Ollaan ottelun päätöshetkillä, Lukko painostaa ylivoimalla. Toni Porkka ja maalinrustalta Toni Koivunen iskee voittomaalin. Lukko vie pisteet lukemin 4-3.